Tervetuloa takaisin. Tänään meillä on studiossa vieraana kuuluisa ihminen. Mutta ennen kuin päästään vieraan kimppuun, niin kerrotaan vähän asiaa. Nimittäin täällä studiossa meillä on mukana myös salaperäinen mysteeriboksi. Laatikon sisällä voi olla ihan mitä vaan. Sen sisältöä kukaan, edes minä, ei tiedä etukäteen. Mitä siellä on? Onko siellä jotain karkkia? Vai onko siellä joku Easter egg? Vai onko siellä paleface? Ei se varmaan ole. Mysteeriboxin sisältö selviää vasta aivan viimeisessä jaksossa, joten kannattaa katsoa jokainen jakso, ettet jää paitsi jännityksestä ja kaikista vihjeistä. Sitten muiden popkulttuuriaiheiden pariin. Luvassa on vielä monta kiinnostavaa näkökulmaa, kuten onnea ripille pääsyn johdosta, osta tällä itsellesi jotain kivaa, terveisin Riitakorpien perhe plus Topi Hauva. Myös seuraava juttumme, joka kertookin videopeliskenestä. Mennään katsomaan video.